Olen Jukka-Pekka Pekkanen ja opiskelen täällä Mäntän-Seudun koulutuskeskuksessa. Olen tykännyt opiskella täällä käytännön töitä ja opiskella CNC-kurssia kautta CNC-koneen käyttämistä. Mäntän-Seudun koulutuskeskus on reilun 600 opiskelijan ammattioppilaitos. Nuorisoasteen lisäksi meillä on vielä aikuisopiskelijoita erilaisilla aikuiskursseilla. Meillä ammattiin opiskellaan tekemisen kautta. Olen Iida, 17 vuotta, opiskelen Mäntän-Seudun koulutuskeskuksessa. Työssäoppimus on ihan hienoa, kun näki oikeassa työelämässä on. Opettajista olen tykännyt. On mukavaa ollut. Moi, mä oon Lauri ja mä opiskelen täällä Mäntän-Seudun koulutuskeskuksessa automaatioasentajaksi. Parasta tällä alalla on, että täällä on hyvä palkka ja se, että löytää sitten helposti töitä täältä. Elikkä moi, mä oon Satu. Mä opiskelen täällä ensimmäistä vuotta kosmetologiksi, mutta mä oon valmistunut täältä jo 04 parturikampaajaksi. Ja nyt olisi tarkoitus sit vähän syventää opintoja, että pääsee tekemään sitten oman liikkeen ja hoitaa kaikkea mahdollista kauneuteen liittyvää. Meillä Mäntän-Seudun koulutuskeskuksessa nuoret valmistuu ammattiin tekemään töitä.